No tere hommikkus, mä olen Jarkko ja tänään mõtlesin lähden sinne Märjamaa Ionitille proovimaan, että kuinka se tööttää. Mä olen vaatannut, että suht monella se laatia ei tööttää millenkin pärästä. Aga se, missä mä itse olen sen laatinut paar kortaa, ei kõik tööttänyt niin kuin peab. Mä ütlesin, että lähden proovimaan. Täällä on nattuke utunen ilm tänään hommikkuun. Just söitsin Pärnys myötä. Viljandis hakkasin söitmään. Mä ütlesin, että söitän Viljandis Pärnys ja siitä söitän Märjamaalle ja siis pärast Tallinnaan. Nattuke pikkem tee Tallinnassa ja vahet pole. Et joo, vaatamme kas se Ionit tööttää minun autokaan. Niin, kohe olemme. Kohe olemme Ionitille. Siinä jopa paistaa Circle K. Niin. Siinä on niin paljon rekkasit niin paljon. Kõik makaavat vielä. Sellinen kaarti. Niin, ja läks laatimaan. Siis oottamme vaatamme nappia. Oottamme pari minuuttia, siis alles lähden vetsuun. Vaatamme. Väga kiireet ei lae, sest akku on suht kylm vist ilmeisesti selkeästi ja mulla on suht paljon akkut, et vaatamme, mis juhtuu. Niin. Jopa 20 minuuttia laatinut ja ikka laat. Aika milläkin pärästä saanut 30 kilowattia. Milläkin pärästä ainut 30 kilowattia laat. Voi olla jo, se on selleen pärästä, että mulla akku ei ole piisavat soe. Mä ei tiedä. Mä ei vaatanut, olisi voinut vaatattaa selleen kaakana ei vaattanut. Et kui iso akku on. Tuntuu, että no mä ei tiedä, vahet pole. Aika ikkagi se tööttää minun autolla. Väga huvittava. Jos mä tean, että Ioniq 5 on ollut probleemeita, että se laajat minkin 3 minuuttia ja siis peattaa. Siis mä tean, että Porsche Taycanika on niimoodi, että se üldse ei lähde laatimaan. Voi olla laajat minkin 10 sekuntia ja siis läheb kinni. Siis on Teslaka minun arvosta on ka samasugune, että laajat paar minuutit ja siis peattuu. Aga selle Volkswagenika ei mitte midagi ei ole. Tööttää niin nagu laatia peaks tööttämään. Ja mä käivittäsin sellega Plugsurfing, sest sellega ikka siinä näyttää päppiset on tasutta. Mä näytän, ootakkeen nattukene. Niin. Olemme siinä. No se on suomenkielessä. Aga näyttää tasutta, ilmainen tasutta. Ja se näyttää, että no mä olen siinä. Teises mä ei tiedä. Vähemmän se tuntuu, että tööttää. Mä ei tiedä, kas sellel on vahet, että kas mä olen siinä postissa vai teises postissa. Mä ei usu. Minun arvossa keegi oli proovinut molemmassa postides. Ja ikka sama jama. Et no, mä ei tiedä. Aga väga huvitav, ta on 30 kilowattia laeva. Sest akku oliks juba pitänyt soojemmaksi tulemaan. Sest mulla oli mingi 50%, kun mä tulin siihen. Nyt on 70.
Ja ikka, no siin ei näita. Siin ei näita need kilovatti, telefonist näeb ja sealt ekraani pealt näeb, palju on need. 30 kilovatti, noh. Aga vähemalt tasuta, nii siis pole vahet. Et jah, ma laen siia 80 peale ja siis peatan ja lähen sõita edasi. Nii äkki aitab, mul oli 77%, aga äkki aitab juba. 243 kilomeetri näitaja saab sõita. Nii. 30 minutit. Niimoodi. Nüüd hakkab jälle raadio karjuma, ootako. Nii. Ja nüüd on auto laaditud. Kõik töötas nii nagu pidi. Mingi probleemi ei olnud. Panin juhe kinni, sellega käima ja läks laadima. No natuke aeglaselt laes. Ma ei tea, mille pärast. Oleks hea, kui see laadija näitas ekraanid, et kelle pärast see laeb aeglaselt, auto pärast või kas laadija pärast. Kempower laadijates on, aga mitte Eestis. Seda ma tean. Soomes Kempowerites on, aga Eestis ei ole veel. Aga noh, pole vahet. Nii. Kõik töötas. Väga hea. Väga huvitav. Miks minul tööta ja miks teistel ei tööta? Mis ma teen valesti? Ma ei tea. Või mis ma teen õigesti? Ma ei tea. Lasulla. Aga noh. Sellised kogemused. Sellised kogemused, jah.